109 metriä. Lähdöstä on poissa numero 3 Adam CK. Lopp 2 linjalla for varm bluidi 2.16 meter. Stryke numero 3 Adam CK. Lähtöauto on liikkeellä ja starttina matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Lähtölaukka numero 2, Lyklika Lotta. Se jää muista. Ulkoa alataan 7 Greenfield Oliver vauhdilla ja hakee johtopaikan. 1 Sylvi devii johtavan kantaan. 4 Remote Control tulee toista rataa sen tuntumassa. Sen ulkopuolella 5 Iden Duo. Seuraavana 9 Basir Brotte. Sen takana 6 iPod. Ollaan kaartumassa etusuoralle. 8 Fist for your eyes. Se päättää porukan. Hylätään numero 2, Lyklika Lotta. Ja Juho Ihamuotila, liiat laukat. Avauspuolikas numero 7 Greenfield Oliver tahtiin aikaan 10,5. Lähdetään viimeiselle kerrokselle. 4 Remote Control taivaltaa toista rataa. Ensimmäisenä toinen pari 1 Sylvi Devi, 9 Basir Brodde, 5 Iden Duo, 3 sisällä, 3 sulkuna, 6 iPod ja 8 Feast Your Eyes taivaltaa neljäntenä toista rataa pitkin. 800 metriä tallikarteista matkaa maaliin ja 7 Greenfield Oliver jatkaa kärjessä. 4 Remote Control on edennyt aivan sen rinnalle. 1 Sylvi Devi johtavan takana, 9 Basir Brodde toisessa ulkona, 5 Iden Duo, 6 iPod ovat rinnakkain seuraavina ja porukan päättää 8 Feast Your Eyes. 1000 metriä 11,5. Kesäisiä vauhteja mennään Vermon helteisessä illassa ja lähdetään viimeiselle 500 metrille. 7 Greenfield Oliverin johtanut koko matkan. 1 Sylvi Devi on sen takana vailla kiritilaa, sillä 4 Remote Control kestää toisella radalla. 9 Basir Brote suunnistaa kolmannelle. Sen kantaan on kääntänyt 8 Feast Your Eyes, toiseen ulos 6 iPod. 2,5 metriä matkaa maali. Ja 7 Greenfield Oliver jatkaa kärjessä. 1 Sylvi Devi seuraa. 4 Remote Control on sitkeä rinnalla. 9 Basir Brodde tulee kolmatta. Loppusuoraa tullaan noista 50 metriä matkaa maaliin. Ja 7 Greenfield Oliver on johtanut koko matkan. 1 Sylvi Devi saa sen takaa kiritilaa, mutta 7 Greenfield Oliver karkaa ykköseksi. 1 Sylvi Devi kakkonen, 5 Iden Duo sisäkautta kolmanneksi. Tämä on numero 7 Greenfield Oliver Heiniä. Viimeiset 500 metriä 14.0, 14.0, siis 500. Tähän paikkaan pidempi verryttelyaika. Lähdön 3 esittelyyn. On nyt aikaa 15 minuuttia. Lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 7, Greenfield Oliver. Esittäytymässä on lähdön 2 voittajaa, numerolla 7 kilpailut 6-vuotias Runa Greenfield Oliver. Hevosen kasvattaja on Hannu Kaila. Omistaja Riitta Siponen Espoosta, Toni Siponen valmentaa ja Jukka Torvinen ohjasti voittajaa. 12.2 oli voittoaika ja samalla Runan uusi ennätys. Onneksi olkoon Greenfield Oliver ja taustavoimat. Tulojärjestys on 7.1.5, Sylvi Devi oli toinen. Ja Iden Duo sijoittui kolmanneksi. Shoe at Fem Oningsfeldenimall.